No niin, morjesta. Tervetuloa tällaiselle vähän pisemmälle ensimmäiselle laatuaan reissuvideon pätkälle. Ollaan täällä Tyrnävän ja Muhoksen välimaastossa Markkuun luontopolulla alkumetreillä täällä. Ja tällainen mukava keväinen päivä, aurinko paistelee tuolta lähes pilvien takaa näkyy. Ja mulla on koira tuossa auton perällä vielä oottelemassa, lähdetään makkaran paistolle tuohon reissun päälle. Kahtomaan tuolla 10 kilometriä noin tarvottavaa, jos tuon koko polun jaksaa vetästä. Ja sen verran jäiseltä näyttää maasto, että oli varmaan aivan hyvä ajatus laittaa piikkikengät jalkaan tänne. Ja samalla myöskin sitten reissuaikaan niin nappasi kiikaritkin völjyyn ja katsotaan, innostuin osallistumaan tähän BirdLife Suomen pongaa 100 lintulajia tempaukseen tänä vuonna, niin katsotaan, jos saisi muutaman siivekkään tänne vielä tältä reissulta listaan lisää. Niin ei muuta, tervetuloa mukaan tänne ihmettelemään, katsotaan mitä tältä reissulta saadaan kuvamateriaalia aikaiseksi. Täällä on näköjään myös tällainen luontokuvanäyttely tuotu tänne polun varteen. Täällä on Polkun eli Pohjoisen luonnonkuvaajien yhdistyksen valokuvia. Täällä oli muutama tuossa jo lähtöpaikalla ja tässä on sillan ylityksellä nyt seuraavaa myöskin täällä. Ja hauska ajatus. Menevät. No niin, täällä ollaan ensimmäisellä taukopaikalla. Täällä on pari tällaista kotaa kautta tulistelupaikkaa täällä tämän reitin varrella. Tämä ensimmäinen on tässä reilun puolen kilsan päässä tuosta lähtöpaikalta. Ja tämmöisellä on niin oikein oiva kohe myöskin lapsiperheiden kanssa. Tähän jaksaa varmasti perheen pienimmätkin kävellä. Ja tässä on tällaista leikkitelinettä ynnä muutakin tässä tämän ensimmäisen taukopaikan läheisyydessä. On tulipaikka, ulkotulipaikka ja sitten on kota vielä ja puuvarastoa ja ulkohuuski. Huussi näyttää olevan myöskin, niin täällä on oikein mukava tällainen pieni taukopaikka, mutta meikäläinen jatkaa tästä matkaa vielä eteenpäin tuolla melkein reitin lakipisteessä on toinen tulipaikka, niin siellä on tarkoitus pitää sitten evästaukoa. Etenkin kun tuossa traktori myllää vieressä, jotain puukasoja ajaa siinä, niin pyritään siihen, että pääsisi vähän rauhallisemmalle paikalle taukoilemaan. Täällä on myös selkeästi tällaista perinnetoimintaa harrastettu. Täällä on muutama vanha heinäseiväs tehty. Varmaankin tällaisen näytösmielessä. Ja ulkohuussi löytyy tosiaan siitä. Puuliiterissä näytti olevan puita tuossa, että jos pahalta näyttää, niin minä pystyn backupina tulemaan sen tännekin tekemään tulet, jos näyttää sitä tuolla toisella tulistelupaikalla. Ei olekaan puita, niin syön eväät sitten. Lämpimät eväät täällä näin. Tämä polku seurailee paikoitellen myöskin ihan tällaisia peltojen kautta niityn reunaa ja ei mene tykkänä metsäsiimeksessä, mikä on ihan hauska. Täällä on vähän tällaista erilaista maisemaakin sitten tarjolla. Toki tällaiseen keväiseen vuoden aikaan, niin täällä ei ole oikeastaan muuta kuin hankipeittoa tällä hirveästi ole näiden puun risujen lisäksi kateltavaa, mutta kesällä niin tulee myöskin tällaista peltomaisemaa nähtäville.
No niin, sitten olisi vesistön ylitys täällä. Vuonna 2000 rakennettu riippusilta laskee tästä Ängeslevän joen, tai siis menee tästä Ängeslevän joen yli. Tämä Ängeslevän joki laskee tuonne Temmesjokeen sitten tuolla Limin kanssa Haarasillan paikkeilla. Nyt on aika maltillinen virtaus vielä tällä hetkellä, mutta varmasti jahka tässä saadaan lisää sulamisvesiä, niin virtauskin kiihtyy. Pihkakin uskaltautui sillan ylitte. Ei tarvinnut mennä edes maata viistäen, mutta ei olla selvästikään mukavuusalueella. Mutta hyvä pihka. Hienosti. Selvisit siitä. Pihka. Tupa sanomaan moikka. Ei tuu ketään se takapäin. Miljoonille seuraajille voit sanoa terve. Ensi kerralla sitten. Sinne. Nyt aletaan olla täällä Mäntymetsä Siimeksessä täällä tällaista kangasmetikköä. Tämä on yksi näistä Venun lemppari luontotyypeistä. Sellainen korpikuusikko on sen toinen tai sellainen korvettunut kuusi metsäsammal peitteineen. Täällä on aika paljon risteilee tällaisia pikkupolkuja sinne tänne, niin täällä kyllä olisi mahdollisuutta reittivalinnolle vaikka mitä. Ehkä kesäaikaan pitää tulla tänne vielä enemmän pyörimään sitten tutkimaan. Ja nyt kumminkin seuraillaan tätä perusmerkittyä polkua. No niin, tällä metän pohjalla muuttui meno pikkusen raskaammaksi. Täällä ei ole enää kunnon polkua. Täällä on joku urhoollinen on painanut umpihankeen menemään. Tämä olisi periaatteessa kantohanki. Pääosin tämä on sen verran pakkaantunut tämä polun paikka, mutta sitten kun on tosiaan antanut myöten näiden jalanjälkien kohdalta, niin on vähän epätasaisempaa tämä maasto ja meininki, mutta maistuupa makkarat sitä paremmalta, kun tästä pääsee taukopaikalle asti. Töyhtä Tiainen tuossa äskettäin liverteli. Katsotaan, jos saisi pongattua näköhavainnon siitä. Korpin sai tuossa äsken listoilla, jos tuossa äskeisellä aukioyrityksellä ensin kuului ääniä, ja suorittivat ylilennon yhdellä parilla siitä. Katsotaan, saisiko lisää vielä. Jahas, katsotaan miten käy, tuleeko testattu GoPro veden kestävyys. Sen verran tullut jo tähän matkaan, ettei viti kääntyä takaisinpäin ja mennä. Tämä luontopolku tekee täällä päässä sellaisen pienen ympyräreitin, mutta sen verran tosiaan tullut jo tänne päin, että ei viitti kyllä kääntyä takaisinpäin. Mennä reitin toista kautta sinne taukopaikalle, vaan katsotaan, jos tuo näyttää aivan katastrofilla, niin sitten on varmaan pakko kääntyä ympäri, mutta josko tuo kestäisi tuosta, niin katsotaan. No niin, lähdetään katsomaan, miten ukon käy. Odota. Aika jyrkät laskutkin jo. No tuossa olisi näköjään ollut portaatkin tuossa lumen alla, mutta ne ainakin on sen näköisessä kunnossa, että en odota. Ei, tämä on ihan tukeva tämä silta. Tuo lasku oli pikkusen haastava, mutta silta itsessään niin niet problem. Nice. Täällä on täällä tuotu myös tällaisia levähyspenkkejä pitkin tätä reitin vartta ja
Tässä on aika kivalla paikalla tämä kesäkelillä, etenkin tämä penkki, niin tämä näkee sopivasti tuohon joelle. Se tekee tällaisen pienen T-haaran tässä kohtaa, niin tällainen pieni risteyspaikka. Tai itse en tiedä, onko tuo vaan pieni tällainen makkaralampi vai onko tuossa joku sivuhaara, mutta kumminkin niin ihan kiva pitää varmasti kesällä tässä pikku breikkiä. No niin, minä tulin äsken tuossa partiolaisten majan ohitte ja totesin, kun olin sen paikan ohittanut, että jos olisi pikkusen fiksumman reittivallan tehnyt sitä, niin olisi tarvinnut tarpua tuolla puolireiteen asti hangessa. Siellä oli mettäaukian ylitys ja siinä oli aika navakasti tuiskuttanut lunta siihen. Siinä meni valmiit jäljet. Sama urhoollinen kaveri, joka silloin aikaisemminkin oli siellä taivaltanut, niin niitä koitiin siinä seurailla sitten ja pääsin sen aukian ylitte, niin hoksasin tosiaan, että sit olisi mennyt sen partiolaisten mökin pihan läpi, niin olisi päässyt polkua pitkissä sitten takaisin tälle reitille. Mutta katsotaan, pitäisi olla vajaa puoli kilsaa siihen laavulle enää nyt matkaa, niin katsotaan vähän, kun lähtee takaisinpäin siitä, että menenkö ympyräreitin loppuun asti vai palanko omia jälkiä takaisinpäin. Se on pikkusen pisempi se reitin tuonnin puolisko, niin katsotaan vähän, miltä se reitti näyttää. Siinä toki se on jo tähän mennessä osoittanut tämä polku, että se reitti saattaa hyvinkin muuttua tuossa erinäköiseksi melko nopsaankin, mutta arvioidaan vähän tilannetta uudestaan sitten täydellä mahalla. Silloin tekee parempia päätöksiä. No niin, laavu saavutettu ja siirrytään takaisin tuttuun ja turvalliseen kännykkäkuvaukseen. Näköjään GoPro-akku antautui ja tuli myöskin, puhuin sitä vesitiiviystestistä sillan ylityksessä, niin tuli testattua se sitten tuonne irrottelin valjaista kameraa irti, niin pikkuinen mennä sinne. Niin, irrottelin kameraa valjaissa irti, niin totta kai se tipahti tuonne ainoa vesilätäkköön, mikä on tässä nyt kilometrin säteellä, mutta ei mitään. Täällä oli vähän vähissä polttopuut, yksi kassillinen tai tuollainen pussillinen tuolla on puita laavussa, niin näpätään tulet sen verran, että saa makkarat paistettua ja vähän kenkiä kuivateltua. Nämä icepakit hyvät, mutta ne ei pidä vettä, niin palataan kohta asialla. Tämmönen pikka. Puikkonakka. Sai eväsleivät ja ensimmäisen makkaran syötyä, niin alkaa jo helpottamaan. Nappasin yhden palautusjuomankin tähän matkaan. Tuolla linnut vettää hirviä rallia tuossa ympärillä hetken aikaa, kun on ollut tässä paikallaan, niin alkavat selkeästi rohkaistumaan. Oli aika hiljasta, kun tulin tähän, mutta nyt alkaa kaikenmoista älämölöä kuulumaan, niin pitää alkaa pongailemaan siinä samalla, kun nuo makkarat tuossa paistuu. Mukava tällainen tosiaan taukopaikka. Onneksi nyt ei ole enempää mennyt kelekkoja ohi. Muutama kelekkapari tuosta meni heti, kun tähän tuli, mutta nyt on ollut sitten rauhallisempaa sen jälkeen. Niin sellainen amatöörimäinen virhe huomasin justiinsa, että tuli tehtyä, että vaihtopaita unohtui. Nyt on pikkusen märkä painan selkeä, mutta pitää koittaa tuohon nuotiota vasta tässä pikkusen istuskella, niin kuivattaa paikkoja. Ja vetää kohta kahvit tuosta ja vielä nuo pari makkaraa, mitä tuossa on paistumassa. Niin pääsee sitten jatkamaan matkaa takaisinpäin. Pihkalla on ihan omat projektit. Onko joku pilottanut kuopan sinne lumeen? Onpa hyvä, että löysit sen. Niin. Just niin.
No niin, kiitoksia Rauhinon ojan laavupaikka. Nuotiot on sammuteltu ja lähdetään koiraeläimen kanssa. Eikä me jatketa tätä reittiä eteenpäin. Vielä riittää päivävaloa jonkun aikaa tässä. Niin. Olisi ollut tosiaan mukava tulistella pisempäänkin, mutta kun ei tullut sitä ootalampua matkaan, niin pakko melkein lähteä etenemään tästä ennen kuin päivä loppuu kesken. Mutta kesällä uusi, tämä on oikein mukavan näköinen paikka, että tässä voisi ihan vaikka riippumattoa viritellä tuohon, niin. Mikäpäs siinä. Kyllä se täytyy kuitenkin sitten kääntyä ympäri tuolta takaisin omia jälkeen. Mennään samaa reittiä parkkipaikalle, mistä tulinkin. Mä menen hetki aikaa seuraamaan tämä reitti moottorikelkkareitin pohjaa. Ja siitä pohjalta se kääntyi ihan umpihankiseen mettään. Mie hetki aikaa sitä koitin tarpoa siinä. Sen ekan 50 metriä pääsi ihan ok, mutta kun ei tiedä yhtään kuinka pitkälle siellä on sitten tuollaista umpihankia, ei ole lumikenkiä matkassa, niin voi jossakin kohtaa käydä sitten potentiaalisesti hikiseksi hommaksi, niin ei pelata tällä kertaa riskiä niin omia jälkeä takaisinpäin. Mulla pari tuntia meni, että minä tänne kävelin ja mä luulen, että mä pääsin pikkusen rivakampaan takaisinpäin, sitten kun vähän tietää reittivalintoja ja ei tarvitse välttämättä jäädä niin ihmettelemään tuohon matkan varrelle asioita. Niin, ei muuta kuin omia saappaan jälkiä seurata, niin mars. Sen verran alkoi hapottamaan tämä paluumatka. Mä tässä muutaman viikon sairastellut tähän alle ja ajattelin ottaa tällaisen kevyen ensin lenkin tähän lentsun päälle, niin teki virkamiestason päätöksen ja lähdin menemään näitä oikopolkuja, kattelin karttaa näitä mettätutien pohjia täällä. Nätisti ristiin rastin ylittää muutamaan otteeseen tuon luontopolun, niin pääsen aika lähellä sitä ensimmäistä kotaa takaisin sitten siihen polulle. Justiin äsken tuli ensimmäisen kerran polun ylitte risteävässä kohtaa, niin tämä oikaisee aika paljon lyhentää paluumatkaa. Niin, käyköön tässä kohtaa armo oikeudesta. Pihkalla vielä riittää virtaa tuossa. Vai mitä? Täällä ollaan takaisin ensimmäisellä kodalla. Näyttää joku pitävä tulijakin siellä, niin eipä mennä häirittämään häntä. Mutta otti tosiaan oikoreittiä ja kyllä tuossa aika paljon tuli oikastua, kun mettätutien pohjaa seuraili. Mutta tulipa nähtyä mennessä se reitti sinne. Siinä on ihan mukavia pätkiä, etenkin siinä, missä tämä polku seurailee tämä Angesleväjoen reunamilla, niin varmasti etenkin kesällä mukava paikka, niin pitää ehkä tulla uudestaan paremmalla polulla tiedustelemaan tämän. Vaan tosiaan kun tässä on tällaista niittyhommaa tässä alkupätkässä, niin minä luulen, että tämä on aikamoinen myöskin punkkiparatiisi tuohon. Ja ehkä tässä nyt kohta alkaa nurmet näkymään, ei mene hirveän pitkä aika enää näillä korkeuksilla siihen, niin pääsee sitten koiraa kampailemaan ja perkailemaan lenkin jälkeen, jos malttaa edes ottaa mukaan. Ja ehkä syytä itselläkin karvaiset säädettä tuolla lävitte lenkin jälkeen. Ja nyt olisi se ajaa 700 metriä rypistystä autolle ja palkinnoksi saatan vetästä pikku kitkätet siinä autolla sitten, mutta loppuhämmittää. Ja vielä viimeinen nousu tästä. Portaatkin ois siinä, mutta minähän kuljen mistä mie haluan. Pihka on meissä se viisaampi. Semmoinen oli Markkuun luontopolku. Huomasin tuossa justiinsa, että ei tullut otettua siellä notskipaikalla sitten minkäänlaista tunnelma-videon pätkä. Oli tarkoitus höpötelläkin siellä jotain, mutta meni pasmat sekaisin, kun se tosiaan GoProsta loppui jakku. Ja toki mulla ei ollut kännykällä sitten mitään kolmijalkoja tai muutakaan matkassa, että se vähän olisi haastavoittanut sitä, mutta nyt on vaihdettu
niiltä osin kuivaa yllä takkia ja pipua, mitä sattui löytyä, että vielä kun olisi ollut kuiva vaihtopaita, niin se on ollut ihan oukkidoukki, mutta auto on lämpiämässä tuo uskollinen, joskin hieman kurainen ratsu, niin siinä vepasto pöhisee ja Pihka tyytyväisenä kömpäsi takapenkillä valmiina matkustamaan kotiin. Silläkin tuli pitkä päivä tässä seikkaillessa, mutta nyt pikkusen energiaa lisää ja takaisin kotiin päin saattaa olla, että saunakin maistuisi tänään. Mutta kiitoksia, että seurailit tänne asti ja seuraavaa videota autollessa. Toivottavasti tässä kesän mittaan saisi muutaman tällaisen reissupätkän tehtyä. Niin lähiretkeily, jos ei muuta. Mutta seuraavaan kertaan. Kiitos ja moi!